Eli hyvää huomenta kaikille. Tässä on meidän toinen webinaari, josta puhutaan, miten teknillisesti hallinnamme meidän iOS-laitet tai mobiililaitet. Kyllä tämä voisi myöskin toimia muille, jos sulla on Android. Kyllä löytyy samanlaisia systeemit. Eli aloitetaan. Tästä asiassa on 5 eri vaihetta, mistä puhutaan. Eli ensiksi pitäisi tietää, eli mitä se käyttäjät tarvitsee. Eli minkä takia ne haluavat se laitteet ja miten ne teet niille. Toinen vaihe on valmistaa niillä laitteet, myöskin se laitteiden asetukset ja joskus on muita palveluja. Kolmas vaihe on se laitteiden tutustuminen, myöskin se laite, miten se toimii, sekä ne sovellukset. Ja tässä myös kuuluu se koulutuksia. Neljäs vaihe on päivityksiä ja huolto, jos on tarvitteissa. Ja viides vaihe on sitten, kun laite on palautettu meille. So, tässä on ensimmäinen vaihe, eli varmistetaan, mitä käyttäjät tarvitsevat. Olemme huomannut, että joskus käyttäjät ei osaa sanoa juuri, mitä se laite osaa tehdä, eikä mikä sovellukset löytyy. Mikä löytyy, missä sanon suomeksi, että suorittaa ne tehtävät, eli miten, mikä sovellukset voi käyttää. So, ensimmäinen askel sitten on, jos se on mahdollinen, eli olla siellä opettajan kanssa, esimerkiksi Pauliina tavata heidän kanssa ja puhua heille, että okei, mitä me teet. Eli juuri se aihe, mikä oli viime viikolla. Ja jos se on mahdollinen, sitten olen myöskin paikalla ja voisin kertoa toi teknisesti näkökulmasta, että onko tätä mahdollinen tai ei. Eli se on hyvä tiedä heti alusta, mikä on ne rajoitukset, jos on. Ja sitten kysytään, millaista laitetta tarvitaan. Eli koska meillä on iPadit ja iPod Touchit, se on hyvä tietää, ei kaikki sovellukset löyty myöskin iPod Touchilla esimerkiksi. Tai jos käyttäjät haluavat nauhoittaa videoita, sitten eikä se iPad on parempi vaihtoehto, koska meillä on iPod Touchit, neljäs generaatio, eli siinä se kamera ei ole yhtä hyvin kuin se voi olla. Tässä esimerkiksi se opettaja haluaisi se iPadit, ja tässä sitten ei ne halua se iPod Touchit, eli juuri sen esimerkki, että se sovellus ei löyty iPod Touchilla. Sitten suosittelemme sovelluksia, eli mikä sovellukseen on sopii juuri tämä tehtävälle. Tästä löytyy muutamme meidän yleiset käytetty sovelluksia. Popletti, Flashcards, iMovie ja Puppet Pals. Sen jälkeen katsotaan, jos muita palvelut olisi tarvitteissa. Esimerkiksi tarvitseeko heitä uusi semmoinen yhteissähköpostitili, sitten mä voin valmistaa siitä, sekä Postros, mikä on toi blogisysteemi. Tämä voi olla myös hyödyllinen, että se on helppoa opiskelijalle jakaa ja kuvia, tietoa ja sellaista asiat. Ja sitten kun me tiedämme, miten ne haluat, miten ne tarvitsevat, ainakin mikä hardware ja mikä softa, sitten me alkaa tekemään laitet valmiina. Ja se tapa näin me tehdään, on meillä on 4 vaiheet. Eli ensiksi tekee yksi laite ihan valmiina, missä on kaikki sovellukset, kaikki asetukset, lisämateriaaleja, e-bookit esimerkiksi. Sitten mä otan semmoinen varmuuskopio siitä laitelta ja käytetään se restore, eli
Käytetään se sama vaannoskopio ja lisätään se monilaiteelle. Sitten rekisteröi se laite meidän oma systeemissä, missä meillä on tämmöinen langaton hallinto. Ja loppuosa on ihan varmista, että kaikki akut on ihan täynnä. Se on aika ärsyttävää, jos annoit opiskelijoille ja opettajille noilla huippu hyvin laitetta ja akut on tyhjä tai on vain puoli tyhjä. So, tässä juuri näin. Eli esimerkiksi meillä on sellainen iTunes-kirjasto, eli meillä on yksi mobiilitili, josta meillä on kaikki sovellukset, mikä meillä on ostettu, ja myöskin Excel-tiedosto löytyy se sama tietoa. Me ajattelimme, että se olisi hyvä idea, että opettajat saa nähdä juuri, mikä sovellukset meillä on jo, että ei tarvitse ostaa erikseen. Mutta tällä hetkellä ei se ole ollut käytetty aika usein. Eli yleensä meidän suosituksia on se tärkein asia. Sitten valmista se laite, eli asentaa niitä sovellukset, mikä olisi sovittu, miten ne haluavat. Laita asutukset kuntoon, myöskin mikä e-bookit menee siihen, ja tee sellainen valmiskopio siitä. Sitten ennen sä laitat se valmiskopio kaikille laitteille, eli voi olla hyvä idea vahvistaa opettajalle, että näytä se yksi laite, mikä on valmis, kerro, mikä on siellä, miten se toimii, ja varmista, että onko tämä juuri oikein, onko jotain puutu, onko jotain extra, mikä olisi tarpeematon. Ja sitten jos on oikein, kaikki menee hyvin, sitten voi laittaa se valmiskopio ihan kaikille, eli restore from backup. Sitten joskus se on hyvä testataan, eli jos ensimmäisessä laitteessa oli jotain vika, on tapahtunut aikaisemmin, että se maili-sovellus ei ole toiminut ihan hyvin. Sitten kun valmiskopio oli tehty, sitten joka laite on sitten sama vika. Se on hyvä sitten testataan, eli jos mä teen 10 laitetta, sitten mä tarkistan jopa 5, eli sitten kaksi niitä, että ne toimii niin kuin pitäisi. Sitten rekisteröi, eli on olemassa moni vaihtoehto, että miten hallintaa niitä laitteita, kun ne ovat ihan maailmassa pois toimistossa. Me käytetään sellainen Meraki, eli meraki.com on se nettisivu, mistä tietoa löytyy. Sen suosittelen, se on tosi monipuolinen. Sillä voi hallintaa Applein tuotteet sekä Android. Ei ole vielä Windows Phone-mahdollisuudet, mutta siinä voi hallintaa paikatietoa, voi asentaa sovellukset langattomallisesti. Ja no, se on niin moni asia siihen, että se kyllä tarvii oma webinaari juuri siitä. Ja sitten mä rekisteröin kaikki laitteet mun oma Excel-tiedosto, eli kuka on se nykyaikainen käyttäjä. Jos on ollut annettu myöskin kaapelit laitteiden kanssa tai muita osat, esimerkiksi mikrofonit, suojauskuoret, sellaisia. Eli mä kirjoitan niitä myöskin siellä. Näin, että sitten kun mä palautan se laite, mä tiedän, että mä saan kaikki lahturit ja kuoret ja niin takaisin, ja mikä kunnossa ne ovat. Ja loppuvaihe taas, että vahvistaa, että kaikki on ihan täyslatattu. Että kyllä se hauska tai se projekti voi alkaa heti. Sitten kolmas vaihe on sitten se laitteen tutustuminen ja koulutus. Eli tämä olen huomannut, että se on tosi huono idea yrittää opettaa, mikä se laite voi tehdä tai miten laite käytetään. Sekä sovelluksen käyty samassa. Eli on hyvä idea pitää ne erikseen. Ja meidän kokemuksesta olen huomannut, että älä mene siihen huoneeseen ja sit
kertoo ihan kaikki, mikä se voi tehdä. Jos se on mahdollinen, anna se laite etukäteen sille opettajalle sekä opiskelijalle, jos se on mahdollinen. Ja antaa heille esimerkiksi yksi viikko, ja ne voi ihan leikkiä sille ja opita itsestään, miten se laite toimii. Eli näin on se, just kuin jos ne ostivat itse se laite, että näin ne oppii. Ja kyllä tämä on ollut paljon, kyllä tämä on ollut parempa tapa. Eli anna se opettajalle myöskin se laite, että hän voi oppia, miten se laite toimii, myöskin opiskelijalle. Ja sitten, jos opetat se, jos näytät se opettajalle, miten se laite toimii ja miten ne sovellukset toimii, sitten se voi olla turha, että sä sitten kertoo opiskelijoille, miten se toimii. Eli joskus se on hyvä idea, että se opettaja sitten kertoo niiden opiskelijoille, miten kaikki toimii. Tämä on semmoinen, voi sanoa, että se on sen luottamusasia, että jos semmoinen vieras tulee luokkaan ja kertoo tästä laitteesta ja niin edelleen, se voi olla opiskelijalle, että no, kuka tämä henkilö on ja miksi mun pitäisi kuuntelemaan hänelle ja uskoa ja niin. Mutta sitten jos heidän opettaja kertoo, että hei, tämä on semmoinen laite, ja sitten ne kuuntelee paremmin. Ja kyllä sitten ymmärtää ja paremmin myös. Toinen asia siitä on, että jos se opettaja innostuu siinä sovelluksesta ja hei, tämä on erinomainen ja kyllä tämä toimii hyvin, sitten tämä myöskin menee opiskelijoille, että ne myöskin tuntuu, että tämä on ihan, ne innostuu siitä asiasta myöskin. Sitten päivitykset ja huolto. Eli tällä hetkellä on moni vaihtoehtoa ja se on se, no, asian riippujen, eli mitä tarvii päivittää tai mitä tarvii huoltaa. Koska esimerkiksi Merakin kautta emme voi päivittää ihan kaikki. So, sit joskus se on tarpeellinen, että sä menet siellä luokaseen ja päivittää ihan jopa laite kerrallaan. Mutta mahdollisuus just näin, eli joskus asiat pitäisi tehdä ihan siellä paikassa. Esimerkki voi olla, että asentaminen, sellainen Meraki-profiili esimerkiksi, siitä ei voi tehdä ihan, ei opiskelijat sekä opettajat voi tehdä ihan itse. Sitten se on hyvä, että jos siinä tekee. Toinen on, että opettaja voi myöskin joskus päivittää. Jos teillä on sellainen tili, jossa se tunnus ja salasana on tiedossa, että kyllä opettaja saa tietää sen niitä, sitten kyllä hän voi tehdä noin päivitykset. Eli juuri tällä hetkellä iOS 5.1.1 päivitykset tarvitsevat Apple ID:n salasana. Mutta viikon päästä, sit kun se iOS 6 julkaisee, sitten ne ei tarvi enää. So, tämä on yksi juttu, mikä kyllä opiskelijat voi tehdä itse. Ja sitten se viimeinen huoltotapa on semmoinen Merakin kautta, eli semmoinen pilvipalvelu, eli MDM, Mobile Device Management System. Ja sillä me voi hallita esimerkiksi asetukset, määrittää, että pääsykoodi pakko olla, ja jos se saa olla pelkän numeroittaa ja siitä asiat. Tästä Meraki-palvelusta voisin kertoa enemmän, jos kiinnostaa, me vois tavata ja sitten katsoa sen läpi toisessa kerrassa. Sitten viimeinen vaihe, että sitten kun laitet on palautettu, eli miten me tehdään, eli on mahdollisuus, että ota varmasti kopio niitä laitteista iCloudissa, jos käyttäjät on sit oma iTunes-tili tai semmoinen ihan
välinen varmuuskopio iTunesin kautta. Tämä voi olla mahdollinen, jos sä tiedät, että kyllä ne sama laitet, tai ainakin samanlainen laite, menee takaisin se opettajalle tai opiskelijalle myöhemmin. Eli ainoa syy tehdä tätä on, että pitäisi olla jonkun syy, että me tallenna kaikki tietoa. Meillä on muutama iPadia, joka on käytössä eri ryhmässä. Eli se voi olla yksi viikko. Meillä on matkailuvirkailijat ryhmä, jos on iPadit. Ja sitten toisessa viikko meillä on semmoinen se digioppi koulutus. Ja sitten jos me tarvitaan sama laite, että meillä ei ole ihan riittävästi ihan kaikille, sitten mä otan varmuuskopio niitä matkailu iPadilta ja sitten nollataan ja sitten lisätään noi digioppi asetukset. Koska mulla on se matkailuvirkailijan varmuuskopio, tiedän, että voisin heti palata se juuri sen tilanneessa, kun se oli ennen se digioppi. Ymmärrän, että en selitetä tosi hyvin. Okei, okay. Eli meillä on kysymys tästä. Merakin nettisivuja, kustannukset, mitä se eroa verrataan Apple oman hallinto-ohjelmaan. Kyllä, eli kustannukset, eli jos ymmärrän oikeasti, eli mikä se maksuu meille tai mikä näin. Se on ilmainen palvelu, mutta kyllä ne alkaisit soita sinulle ja yritän myydä sinulle reititimet ja palvelimet ja sellaista asiat. Siinä ei ole kaikki vaihtoehtot, että, tai miten se eroaa Applein oma, eli se Profile Manager. Eli ero on sitten, Meraki on pilvissä, että et siinä tarvitse olla oma palvelimen. Ja siinä ei ole ihan kaikki, there is no free lunch, exactly. Kyllä se Meraki varmasti pitää vähän sellainen data, eli miten sä käytät heidän ohjelmaa, missä, miten moni laitetta, millaista laitetta ja niin edelleen. Mutta kyllä sinne heidän nettisivuilla löytyy se sopimusehdot ja sieltä voi katsoa ihan kaikki. Ja sitten eroksia, eli minusta se Apple Profile Manager, siinä on enemmän vaihtoehtoja, eli miten hallinta. Siinä voi myöskin liittyä käyttäjät ja sitten laitteet ja yhdistä niitä, että kyllä sä tiedät myöskin kuka tai kenellä on mikä laite. Koska Merakissa ei ole semmoinen palvelu, sen takia mulla on semmoinen Excel-tiedosto, missä on sen tietoa. Toinen vaihtoehto on pilvipalvelu käyttää semmoinen push-palveluja, eli siinä täytyy määrittää, että hei, nyt tämä laitetta on nämä sovelluksia, nämä asetukset ja niin. Mutta se Apple Profile Managerilla on myös sellainen hakupalvelu. Eli sitten käyttäjä voi päättää, että hei, nyt mä hakee noi uusimmat asetukset ja uusimmat sovellukset. Eli sitten käyttäjä voi päättää. Sitten jos siinä Profile Managerissa on myöskin se varmuuskopiot, sitten jos käyttäjä päättää nollata heidän laitetta, sitten ne vois ottaa heidän varmuuskopio itse sen palvelusta. Eli käytättekö se Applein hallinto-ohjelma? Okei, jos ihmisiä käytän, niin siitä. Katsotaan. Mä kiinnostan siitä myös. Ja, eli olen menossa ensi viikko, missä on se tietoa. Joo, Configuration Utility Manager löytyy. Sitten ei tarvitse koko Apple-palvelimen. Ja se on hyvä juttu, että jos haluaa järjestää teidän laitetta, laitteet nopeasti ja kyllä helposti, mutta siinä sun tarvii käyttää se VPP, eli Volume Purchase Program -ohjelma, jos haluaa asentaa maksullinen sovelluksia.
Niin se Volume Purchase Program ei ole vielä Suomessa. Se voi olla vähän ongelmaa. Sen takia, koska jos me valmistamme laitteet opiskelijalle, kyllä me tarvitaan joskus noin maksulliset sovellukset. Sen takia meillä on se systeemi, jossa mä teen yksi laite valmis, otan valmiskopio ja sitten kopio sen laiten asetukset ja niin noin muille. Koska sitten mä saan, voi sanoa, 20 laitetta valmis ihan pari tunnissa. Joo, eli Applein VPP-tulokesta. Kyllä uskon, mutta se on just julkaisunut Englannissa ja oliko myöskin Saksassa, Ranskassa, että se on nyt Euroopassa, myös Australiassa. So minusta että se on vain kysymys ajasta, että kun se tuli Suomeen myöskin. Että toivottavasti mä saan ennen se vuoden loppuun, mutta kuka voi sanoa. Eli olemme kysyneet suoraan Applelta myös, ja heillä ei ole edes vastaus meille. So, valitettavasti meillä pitäisi odottaa juuri sille. Sitten tämä aika menee aika nopeasti. Eli just mä sanoin, että noi puhutaan, kun laitet palautetaan. Eli otamme backupia tarvitteissa. Ja sitten täysnollaus. Eli tämä on sellainen tärkeä asia, että kyllä siinä voi olla mailitilit, käyttäjän kuvat. Ja se on tosi vaikea mennä kaikki sovelluksen läpi ja poistaa niitä yksi kerralla. So sen takia mä nollataan ihan täysnollaus, jopa laite, ja asentaa se ihan uudestaan toiselle. Ja sitten vähän palautte siellä opiskelijalle opetelle. Tämä on hyvä tiedä, että miten me voimme parannetaan. Joskus olemme siellä luokassa ja me pyydä kaikista sanoa suoraan, että miten mielipiteet, miten kaikki meni, mikä voi olla paremmin. Sitten etsimme ratkaisua niille. Ja joskus on hyvä saa opettajalta vähän enemmän palautetta. Joskus nuo opiskelijat eivät halua sanoa suoraan meille, mutta ne voivat sanoa, kyllä se on vähän mukavampi heille sanoa suoraan opettajalle. Ne voivat valita se mielipide meille. Ja jos haluaa palautua opiskelijoilta, on hyvä tehdä sellainen Google-lomake tai jotain muuta, että ne voi antaa nimetonta tietoa takaisin. Että sitten ne eivät tuntu, että no, eli se on vähän turvallisempi heille, että ne voivat antaa. Okei, eli se on siinä. Ja nyt tämä esi löytyy, uskon, että tämä QR-koodilla löytyy tämä esitys haluteissa. Myöskin me laitetaan tämä video netissä ja kerrotaan meille, että mistä saa tämä videokopio haluteissa. Sanotaan, että onko meillä aika pari kysymyksiä lisää? Joo. Eli meillä on 6 minuuttia vielä, jos on lisää kysymyksiä. Tai jos te haluaa kertoa, että mikä systeemi te käytetään, tai jos teillä on suosituksia, ehdotuksia myöskin meille, olisi erittäin kiva kuulla, että kyllä me voisi aina parantaa meidän systeemit. No, kiinnostaa. No se on hyvä. Hyvä. On muita vaihtoehtoja, eli JAMF, J-A-M-M-F on yksi. Symantec on heidän oma palvelu. Tuli mieleen, mikä se nimi oli. Sitten on, se toinen vaihtoehto oli se MAAS 360, M-A-A-S 360 palvelu. Se on hyvä tarkistaa. Se MAAS 360 on myöskin pilvipalvelu. Mutta se YAMP, Apple Profile Manager, se Symantec, eli ne vaatii heidän oma palvelimen, tai että sulla on siitä valmis. Okei,
Pauliina kysyi, mikä oli se pääsyy, että me otimme se meraki. Eli vaikka sanoa, että ei ole vain yksi. Ensimmäinen on, että se oli ilmainen. Eli että mitä se voi tehdä. Eli kyllä se Mars myöskin voi tehdä sama, mutta se Mars 360 on maksullinen. Ja sitten emme tarvitse valmistaa yksi Money Talks. Oh yes it does. Ja se meraki oli ilmainen, se oli pilvissä. Ja juuri mikä se voi tehdä sille. Eli se Mars ja se meraki on tosi samanlainen. Eli juuri mitä se voi tehdä niille. Mutta se Mars on maksullinen ja meraki on ilmainen. Tai ainakin there is no free lunch, mutta ainakin ei raha. Ne vaatii. Se on syvä. Ja sitten, koska ne ovat pilvissä, emme tarvitse luoda sellainen serveri vai omis. Koska en kuulu tästä Omnian IT-osastossa, eli ne ovat erikseen. Kyllä olemme töissä yhdessä moni kerta. Eli sitten en voi, se on vaikea sitten pyydä heiltä, että hei, saanko me sitten oma palvelimeen? Ja nämä asustukset, voisitko auttaa, koska se tuntuu vähän, että se on extra töitä heille. Ja se ei ole sellainen suora, että osaan sanoa juuri mitä haluan. Tämä on ihan uusi minulle myöskin. Ja jos heillä ei ole se aika auttaa, sitten kyllä se on tosi hankala ja voi olla vaikeammin valmistaa. Antsilla on 45. Onko Antsi, onko sun laite, onko se Applein laite vai onko sulla Android vai vähän molemmista? Jari kertoo, että ei ole laskettu, mutta 10 kunta. Okei, Antsi on 4 Android ja loput iPad. Okei, ja iPad ja Jari sovinta. Okei. No, suosittelen tarkista toi merahkipalvelu. Eli se on erittäin kiinnostavaa ja se on ilmainen. So, kokeile vaan, että ei hävitä mitään, vaan aika. Ja sitten se Mars 360, jos pyydä heiltä, eli sä saat semmoinen demo. Eli mä sain 1 kuukausi demo-versio, jossa voi kokeilla ja katsotaan, mikä sillä voi tehdä. Sen suosittelen myös. Heillä on toimisto Norjassa, että kyllä se saa tuki aika helposti, jos ne ovat lähes sama aikavyöhessä. Okei, ja Arilla on aika moni iPodia. 50-70. Se on aika paljon. Meillä on noin 40 iPod Touchia. Sitten lähes saman verran iPadeja. Ainakin mikä kuuluu tästä mobiilistihankkeen ja pari muita hankkeita. Sitten meillä on Omnian oma ostettu iPadia, mikä menee henkilökunnalle. Ja sillä en hallita niin paljon, mutta kyllä olen sitten se huoltotuki sille. Sitten se on hyvä, jos ne ovat sama meraakin järjestyksessä, että se auttaa sen tuki. Joo, eli sitten aika meni loppuun. Kiitos kaikille, että kiitos kaikki osallistujille. Toivottavasti, että asiat ja niin meni selviksi. Anteeksi, että selittävä suomeksi on pikkasen vaikeammin minulle. Mutta jos teillä on aika tai lisäkysymyksiä, kiitos. Lähetä vaan sähköpostia. Tämä on myöskin sellainen opetusmahdollisuus meille. Ja kiinnostan erittäin paljon, että miten te huolta teidän ympäristöt ja miten te voimme molemmat parannetaan. Joo. Eli katsotaan, jos mitä tekstiä tulee. Ja joo, ja kyllä te ovat aina tervetuloa
Omnian, jos haluaa katsoa juuri, mikä on ne palveluja, mikä muita laitteita meillä on. Esimerkiksi meillä on sellainen rack-juttu, jossa mahtuu ihan 10 laitetta samassa, ja sitten sen kautta voi päivitä tai latata kaikki akut ihan samalla, ja saa nähdä niitä. Yes, mut ihmisiä on nyt lähettävää ja meilläkin. Kiitos kovasti kaikille ja nähdään sitten ensi webinaarille. Kiitos kovasti.